Tervetuloa Tyrnävä Souhun. Olen ammattitaikuri, ohjaaja, käsikirjoittaja, keksijä Tatu Tyni. Ja toimin nykyään myös politiikassa, eli olen Raaseporissa perussuomalaisten kaupungin valtuutettu. Ja nyt tuleekin erikoinen jakso. Ja ennen kuin aloitetaan, niin muistakaa käydä tuossa alapuolella subscribeaamassa, että päästään kohta tekemään sitten live-striimiäkin. Tälläkin YouTuben kanava-alustalla tullaan myös muillekin alustalle tätä viemään lähitulevaisuudessa. Mutta muistakaa subscribeata. Tuolta alapuolelta löytyy sitten kaikkia tietoja, mitä tässä jaksossa on tai tulee. Ja tämä on jakson numero 13 ja Vapaussota Spesiaala. Mä olen itse syntynyt vuonna 1974, menin ala-asteelle vuonna 1980 ja koko kouluajan olin erittäin kiinnostunut historiasta ja pärjäsin historiassa oikein hyvin ja opin kaikkia toisen maailmansodan sotatapahtumia ja muita historian juttuja oikein paljonkin. Ja sitä toimissani ammattitaiteilijana liikkuessa ympäri maailmaa kuulen tietysti erilaisia näkemyksiä historian kuluista ja muista ja se on ollut oikein kiinnostavaa. Ja sitten mä perehdyn oikein hyvin tähän toisen maailmansodan Suomen historiaan 1930-lukuun. Ja sitten 2010-luvulla mulle tulikin ihan yllätyksenä tämä vapaussota. Että ei ollutkaan kyse sisällissodasta, vaan vapaussodasta. Ja tämmöinen termi oli voimassa ainakin 1960-luvun lopulle saakka. Eli meille on siloteltu tämä historia ja valehdeltu se toisenlaiseksi, mitä tämä on. Eli kyse ei ole sisällissodasta, vaan vapaussodasta. Mutta se, mä en ala teidän kanssa tässä inttämään, vaan otetaan nyt ihminen, joka tuntee tämän asian paremmin kuin kukaan muu. Eli joka oli mukana vapaussodassa, ja ottaa hattu pois, on tulee sen verran hieno kaveri tänne. Eli joka oli vapaussodassa mukana ja jatkosodassa toisessa maailmansodassa toimii sitten Mannerheimin niin sanottuna oikeana kätenä, eli edesmennyt A.F. Airo. Hän on siinä. Katsotaan nyt semmoinen 3-4 minuuttia, mitä hänellä on sanottavana vuoden 1918 vaiheista. Historia, joka vaikutti. Se oli tämä historia, joka vaikutti teidän uran valintaan. Nuori ylioppilas Airo lähti 1918 sotaan. Mihinkä sotaan te lähditte? Niin, jos minä nyt luen kaikkia näitä kirjoja, mitä tässä on kirjoitettu. Kanavassakin oli parikin kirjoitusta taas viime syksynä. Niin minä voisin suoraan sanoa, mihinkä sotaan minä läksin, mutta siitä sodasta on niin monta nimeä, että siitä on kapinaa ja punakapinaa ja kansalaissotaa ja veljessotaa ja luokkasotaa. Kuinka paljon hyvänsä on nimiä, ei ne tähän lopu. Mutta minä läksin vapaussotaan ja pidän siitä kiinni edelleen. Ja millä te perustelette tämän kantan? Perusteluni on se, että minulla on muun muassa valtionhoitajan, silloisen valtionhoitajan, ja ylipäällikön antama muistomitali, nimenomaan vapaussodasta. Se on yksi peruste. Ja voi sitä perustella monella muullakin tavalla vielä. Minä en hyväksy näitä kansalaissotia, enkä sisällissotia. Nimittäin sen takia, että minusta on kokonaan unohdettu pari seikkaa. On se, että sodan päätyttyä me yritimme ensin järjestää tätä, miten sanoisin nyt, sopua naapurin kanssa alussa tuolla Rajajoen asemahallissa oli aseen leponeuvottelut, jotka kuitenkin keskeytyivät, tai niistä ei tullut mitään. Mutta
sen jälkeen Venäjän aloitteesta Suomi suostui, niin kuin sanotaan, rauhanneuvotteluihin, jotka sitten pidettiin Tartossa. Minä en nimittäin millään tavalla voi käsittää sitä, että meidän sisäisiä kahinoita, sisällissotaa tai kansalaissotaa, olisi menty ratkomaan Tartoon venäläisten kanssa. Minusta se on jo vähän meille outoa, ja sitä paitsi jos näin olisi ollut, niin on vähän loukkaus Venäjä kohtaan sikäli, että miten ne olisivat meidän sisällissotaa ruvenneet ratkomaan. Eikä Tartossa ollut kysymys mistään sisällissodasta ollenkaan. Mitä Tartossa päätettiin? Tartossa ratkaistiin Petsamon kysymys, jonka venäläiset luovuttivat Suomelle silloin. Me luovutimme Venäjälle hallussamme pitämät Porajärvi ja Repolan. Porajärvi ja Repolan. Siellä sovittiin monesta muusta asiasta. Sovittiin erinäisistä aluevesikysymyksistä. Sovittiin erinäisistä omaisuuksien vaihdoista. Sotakorvauksia ei maksettu. Ja kaikkia näitä kysymyksiä, mitä nyt voidaan katsoa ja lukea, mitä Tarton rauhansopimukseen kuului. Paasikivihän sitä oli tekemässä jo silloin. Niin tämä on myöskin minusta juuri se pääperusta, minkä takia minä itse en hyväksy mitään kansalaissotaa, enkä sisällissotaa. Jos ne niitä olisivat, niin niitä varmaankaan ei olisi menty Tartoon selvittelemään. Eikä siellä niitä asioita selvitellä. Tästä minä vedän nimenomaan sen johtopäätöksen, että sota oli jotakin muutakin kuin sisällissota. Olkoon kyllä sitä oli. Ja kansalaissota myös. Noin. Siinä oli A.F. Airon suorat sanat, mistä oli kyse. Ja tullaan nyt tätä vapaussota-asiaa sitten perkaamaan tämän seuraavan tunnin aikana eri näkökulmista. Ja me voitaisiin nyt tässä alkuun ottaa tuolta sotapuolelta vähän, että katsotaan, että miten siellä oltiin varustautuneina ja ketkä teki ja mitä. Niin. Otan tästä tämmöisen. Ensimmäiset lainaukset. Näin. Eli nämä tiedot tulee nytten. Nämä on lainattu suoraan Juhani Putkisen nettisivulta. Ja mä tuun laittaa tuonne alapuolelle linkin sinne. Sieltä löytyy hyvin kaikenlaista sotahistoriatietoa. Käsittääkseni Juhani Putkinen teki uransa Suomen armeijassa ja käsittääkseni kouluttanut myös Eestissä, ja hän taitaa olla tällä hetkellä eläkkeellä, mutta pitää aktiivisesti näitä nettisivuja, ja näissä sivuissa on se mukava, vaikka alusta vähän vanhanlainen onkin, niin siellä on aina todella hyvät lähdeviitteet, mistä nämä kaikki tiedot tulee. Niin. Otetaanpa tästä alkuun nämä asiat selkeiksi. Eli Juhani Putkisen nettisivuilta. Vallankumousjulistus allekirjoitettiin 27.1.1918. Vallankumousjulistus Suomen kansalle. Suomen työväen luokan suuren vallankumouksen hetki on lyönyt. Tänä päivänä on pääkaupungin työväki uljaasti kukistanut sen synkän harvainvallan päämajan, joka alkoi verisen sodan omaa kansaansa vastaan. Rikollisen senaatin jäsenet valmistelevat maan pääkaupungissakin inhoittavaa veljesveren vuodatusta ja salakavalaa hyökkäystä Suomen järjestäytyneen työväen kimppuun. Samalla he tekivät itsensä syypäiksi niin julkeaan valtionpetokseen, että pyysivät vieraiden valtioiden monarkistisia hallituksia lähettämään murhajoukkoja Suomen työtä tekevää kansaa teurastamaan. Koko kansamme vapaus ja elämä oli täten suuressa vaarassa.
Ja tätä jatketaan, tästä voisi käyttää tätä termiä psykologiassa projisointi. Mitä itse tekee, niin sitten se projisoidaan muihin, mutta jatketaanpas tätä tekstiä lisää. Nyt on Lahtarisena tilta otettu valta pois. Sen rikollisen jäsenet olemme määränneet vangittaviksi, missä ikinä heidät tavataan, sillä vankilassa olisi aikoja sitten ollut sellaisten kansanvihollisten paikka. Kaikki valtiovalta on päätetty ottaa tämän maan työtä tekevän kansan omiin luotettaviin käsiin. Sosiaalidemokratian puoluetoimikunnan valtuuttamana Suomen työväen vallankumouksen korkeimpana elimenä me nyt julistamme, että kaikki vallankumouksellinen valta Suomessa nyt kuuluu järjestäytyneelle työväelle ja sen vallankumouselimille. Maan sosiaalidemokraattinen vallankumoushallitus muodostaa nyt heti. Sen jäsenistä julkaistaan tieto ensi tilassa. Jippii! Mitäs sinä? Vallankumoushallitus. Vallankumoushallitus. Siinä on kova sana. Vallankumoushallitus. Otetaanpas lisää. Työväen vallankumous on ylevä ja ankara. Se on ankara röyhkeille kansan vihollisille, mutta avulias turva kaikille sorretuille ja puutteenalaisille. Luottakaa työväen vallankumouksen voimaan. Sen on vielä toisilla seuduilla taisteluja tehtävä, mutta vastustamattomasti se vie nyt lippunsa voittoon. Uskomme varmasti, että työtä tekevän kansamme, niin nykyiset kuin tulevatkin polvet vielä moneen kertaan siunavat tätä vallankumousta, josta on alkava Suomen uusi onnellisimpain olojen aika. Helsingissä 27. päivänä tammikuuta 1918. Suomen työväen toimeenpanava komitea Eero Haapalainen, puheenjohtaja. Noin. Se on tiukkaa tekstiä, ja kun näistä sisällissotajuttujakin on tehty, niin tämmöisiä lehtijuttuja sitten ei niihin juttuihin ole niinku tuotukaan. Mutta mennään eteenpäin ja katsotaan vähän sitten näitä joukkojen vahvuuksia. Joukkojen tilanne. Lähde Juhani Putkinen. Vallankumouksen uhka oli jo vuoden vaihteessa aivan ilmeinen, ja maassa oli sitä paitsi yhä venäläistä sotaväkeä nykyisten arvioiden mukaan jopa 75 000 miestä, jotka Lenin halusi pitää Suomessa. 70 000-75 000, jotain tuommoista. Venäläistä. Ei ollut tätä mulle kerrottu. Kun puhuttiin sisällissodasta, niin täällä on tuommoinen määrä venäläisiä sotilaita. Tammikuun lopulla 1918 suojeluskuntiin kuului Etelä-Suomea lukuun ottamatta noin 24 500. Punakaartilaisia oli koko Suomessa noin 30 000. Lähinnä maan eteläosiin sijoitettujen venäläissotilaiden ja matrusien määrä oli noin 70 000. Noin. Ja tuommoiset oli ne valtasuhteet suurin piirtein. Katsotaanpa sitten vähän tätä aseistuspuolta. Suomalainen vasemmisto on yrittänyt väittää, että Lenin lahjoitti Suomen itsenäisyyden. Lainaan tähän pätkän tohtori Tuure Junnilaa. On muuten lukenut itsekin ton kirjan. Hyviä kirja. Viimeinen imperiumi muisten mukaan. Kuten aikaisemmin jo on osoitettu, Leninin lopullinen tarkoitus Suomen suhteen oli aivan muu sama kuin Ukrainan tai Kaukasian tasavaltojen suhteen, eli tukea kaikissa näissä maissa syntyneitä proletaarisia vallankumousliikkeitä, jotka sitten voitolle päästyä palauttaisivat nämä itsenäisyyteen pyrkivät Venäjästä irtaantuneet maat takaisin valtakunnan, ei enää tsaarien valtakunnan, mutta uuden Neuvosto-Venäjän yhteyteen. Että tämä oli Leninin tarkoitus nimenomaan myös Suomen suhteen näkyy siitäkin, että Lenin tammikuun puolivälissä 1918, eli vain puolen kuukautta sen jälkeen,
kun hän oli vastaan ottanut Suomen laillisen hallituksen eli silloisen itsenäisyyssenaatin päämiehetä Svinhuvudilta suomalaisten kiitokset Suomen itsenäisyyden tunnustamisesta, antoi henkilökohtaisesti suomalaiselle kapinajohtajalle Jukka Rahjalle lupauksen, että Pietarista lähetettäisiin 10 000 kivääriä patruunoineen ja 10 kolmetuumaista tykkiä ammuksineen Svinhuvudin hallitusta ja Suomen laillista yhteiskuntajärjestöstä vastaan kapinaan nousseen Suomen punakaartin käyttöön. Lisää annettaisiin sitä mukaan, kun varastosta löytyi, ja maksusta puhuttaisiin sitten, kun Suomen työväki olisi noussut valtaan. Kapinan puhjettua Lenin käski vielä lähettää täydennykseksi 25 000 kivääriä ja noin 30 konekivääriä. Tuomo Polvinen, Venäjän vallankumous ja Suomi, sivu 205. Että semmoista. Näitä vaan sitten unohtui vähän mainita. Mutta mennään eteenpäin. Ja otetaan nyt sitten se aineisto, mitä tässä jaksossa käsitellään kaikista eniten. Pieni hetkinen, mä vaihtelen tästä. Itse olen sekä esiintyjä että tekninen direktööri, niin noin, ja otetaan toi kuva näkyviin. Siinä punainen viima, eli tämän näköinen kirja. Tämän on kirjoittanut Pentti Pylkkö. Oliko se, että hän asuu Savitaipaleella, vanhempi herrasmies. Ja mulla on ollut ilo ja kunnia saada tämä kirja. Ja sitten Pentiltä muutenkin paljon taustatietoa tähän jaksoon. Ja tämä kirja käsittelee siis näitä terroritekoja, mitä punaiset teki 1918 siviiliväestöllä. Ja hirveätä luettavaa on. Tässä myös hyvin avataan vaihe 1917, miten sosiaalidemokraattien kautta ja Venäjän bolshevikit toimitti tänne aseita ja koulutti tätä punakaartia. Et siinä aukastaan tuo 1917 vaiheet oikein hyvin. Tämä on semmoinen kirja, että suosittelen todellakin lukea. Tässä on monta sataa sivua, täältä on kuvituksiakin, mutta tämä on hyvin selkeästi ja ymmärrettävästi kirjoitettu. Suosittelen tätä todella paljon. Ja tullaan tässä nyt aukaisemaan sitten vähän tätä kirjan materiaalia. Ja me voitaisiin mennä vaikka siihen. Nyt sitten saman tien. Noin. Nyt sain vaihdettua. Ja katsotaanpa, mitä sieltä tulee. Ja se on tosiaan tästä punainen viimakirjasta. Tätä tulee sivulta 120. Otan tästä nyt muutama näitä keissejä. En hirveän isoa pätkää tätä näin, koska antaa aika murhaavaa luettavaa nämä murhat. Mutta laitetaanpa tästä vähän isommalle. Ja tästä jos otetaan ylempää, niin siellä oli sitten näitä edellisessä murhattuja. Iisakki Hyvärinen ja Edvard Punkkinen. Mutta nytten. He alkavat rynkyttää ulko-ovea. Murha ja nuoren tytön murhapoltto. Luumäen ja Savitaipaleen rajamailla, Luumäen puoleisella syrjäseudulla, tapahtui kapinan loppuvaiheessa järkyttävä murha, jossa kuoli iäkäs nainen ja nuori tyttö. Tapahtumasarja sai alkunsa siitä, kun neljän humalaisen miehen porukka, Kotkan punakaartilainen Toivo Särkkä ja kolme Mankin veljestä, lähtivät huhtikuun 27. päivänä iltana Härkkimen torpasta noin kilometrin päässä Luumäen pitäjän Munteen kylässä sijaitsevaa Rymäkän torppaa kohti.
Miehellä oli pahat ajatukset, sillä he olivat päättäneet tappaa torpassa asuvan Eeva-Sofia Valkosen. Tultuaan jylhän kuusikon keskellä kyyhättävän torpan luokse he alkoivat rynkyttää lukossa olevaa ulko-ovea. Eeva-Sofia heräsi, miehet huusivat, että tule aukaisemaan ovi, johon Eeva-Sofia vastasi, ettei hän tule. Jos et tule, syytämme torpan palamaan, ärjyivät miehet. Ovi avautui. Miehet kävivät heti käsiksi Eeva-Sofiaan, kaatoivat hänet lattialle ja asettivat kaulan tuvan kynnyksen kohdalle ja hakkasivat pään kirveellä irti. Ja tämä on kai sitä parempaa väkivaltaa, niin sanottua. Toivo Särkkää ehti ennen teloitetuksi tulemistaan kertoa itse, mitä muuta Rymäkän torpassa tapahtui. Murhapaikalta hän nimittäin meni keskiyöllä Antti ja Reeta Niinimäen kotiin, jossa hän tunnusti murhanneensa aiemmin samana iltana Aatami Valkosen emänän Eeva-Sofia Valkosen ja Juho Mankin pojan Taavetti Mankin. Molemmat murhat hän kertoi tehneensä naurussa suin. Tämän jälkeen hän oli syyttänyt Eeva Valkosen kaksihuoneisen asumuksen palamaan särkemällä öljylampun ja kaatamalla sen sisällön sänkypätyjen olkiin. Särkkää oli harmittanut, ettei hän hyötynyt Eeva Valkosen murhasta paljoakaan. Ainoastaan 6 kappaletta haulikon patruunoita ja 1 naisten kellon hän sanoi saaneensa. Lopuksi hän oli uhonnut, että jos saisi haulikon, sytyttäisi myös Mankin talon palamaan. Taavetti Mankki ei kuitenkaan kuollut. Särkkä oli kylläkin lyönyt häntä kirveellä päähän niin, että isku oli viistänyt hänen päällään nahkalämpäreen pois, jolloin Mankki oli kaatunut verissä päin maahan. Särkkä oli peitellyt kuolleeksi luulemansa miehen risukasan alle, josta tämä oli kuitenkin oli tullut tajuinsa ja jäi lopulta henkiin. Mankkia Särkkä ei siis yrityksestään huolimatta saanut murhatuksi, mutta erään toisen henkilön kyllä. Tämän järkyttävän yksityiskohdan Toivo Särkkä jätti kertomatta. Torpan mukana paloi nimittäin 12-vuotias tyttö Anni Suutari, eli Lämpösen Anni. Hän oli tullut edellisenä iltapäivänä hämäläisten kylästä tätinsä luokse kylään, ehkä jonkinlaiseksi tueksi ja turvaksi epävarmana aikana. Kun palaneen talon rauniota seuraavana aamuna tutkittiin, erottui tytön ruumis selvänä kohoutumana sevovien raunioiden seasta. Mutta kun sitä yritettiin nostaa, se hajosi silmän räpäyksessä pölyäväksi tuhkaksi. Lämpösen Annin kuolemassa toteutui karmella tavalla erään toisen nuoren tytön Aune Jaakkolan pelko. Hän kirjoitti päiväkirjaansa. Kun kuulee luettavan sanomalehdistä noita kauheita punakaartilaisten tekemiä murhia ja muita tuhoa töitään, niin alkaa sydänrinnassa kuohua ja tekisi mieli lähteä puolustamaan kaikkia sorrettuja. Suurin kidutus ihmiselle on se, kun alati saa pelätä, koska murhamiehet tulevat ja mitä tuskia saa kärsiä ennen kuin saa kuolla. Semmoista tekstiä. Onhan nämä aika masentavaa luettavaa. Ja otetaan sitten vähän näitä lisää. Tässähän tätä on. Mä hyppäilen tästä vähän pois. Kerrotaan tuosta Mankista ja niistä vaiheista. Ja siinä on sitten Anni Suutari ja Eeva-Sofia Valkonen. Mutta tämmönen juttu. Ei saa viedä pappaa. Jonas Havo, 56-vuotias leskeksi jäänyt työmies, asui 14-vuotiaan tyttärensä kanssa pienessä hirsimökissään Savitaipaleella Kaihtulasta Torkkelille johtavan kylätien varrella. Hän oli köyhä ja liittynyt paikalliseen työväen yhdistykseen, mutta ei halunnut osallistua aseelliseen toimintaan ja asui kotonaan. Punaisten ollessa miehittäjinä Savitaipaleen kirkolla 2 tuntematta miestä tuli 26. maaliskuuta mökkiin sisälle. He kävivät Joonakseen käsiksi ja alkoivat retuttaa häntä ulos. Tyttö pelästyi pahanpäiväisesti ja huusi, ei saa viedä pappaa. Huuto kuului naapuritalon Heikalle saakka.
Tyttö näki, miten punaiset raasivat hänen isänsä vähän matkan päässä tien vieressä olevan ladon eteen ja alkoivat hakata häntä kivääreillä päähän niin, että hän lopulta vaipui kuolleena hangelle. Murhasta tuli tieto kirkolla oleville punaisille. Savitaipaleen punakaartin ensimmäisen plutoonan ensimmäisen osaston sotilas 80-vuotias mäkitupalaisen poika Joonas Valssi tunsi Joonas Havon hyvin, sillä he olivat käyneet yhdessä metsätöissä ja asuivat Kaihtulassa lähellä toisiaan. Valssi sai tehtäväkseen hakea ruumiin kirkolle. Hän löysi sen lumeen peitettynä ladon luota aidan vierestä. Semmoista. Ja tästä jatkuu sitten Noormarkussa vangittujen joukkomurha ja niin poispäin. Ja tässä sitä on, tätä samanlaista touhua, satoja ja satoja sivuja. Mutta otetaan sitten vähän tämmöistä kokonaisnäkemystä tästä vapaussodan kulusta, miten siihen päädyttiin ja mitkä olivat päätapahtumat. Aivan pieni hetkonen, niin päästään tähän. No niin, nyt on valmisteltu. Siinä. Kapinan vapaussodan kronologia. Pääpiirteissä sen 10 kohtaan jaettu. Suomen sosiaalidemokraattinen puolue käynnisti niin sanotun porvareihin kohdistuneen parjauskampanjan heti vuonna 1903 pidetyn Forssan puoluekokouksen jälkeen. Tiedon välittäjänä puolue käytti työväen lehdistöä ja matkapuhuja eli agitaattoreita. Punakaarteja alettiin perustaa vuoden 1905 suurlakon aikana. Ne ottivat käyttöön porvareita halventavan lahtarissanan. Eli tuo lahtarisana on paljon ennen vuotta 1918 otettu käyttöön. Sitä muun muassa 1917 viljeltiin todella paljon. Mutta käydäänpä tästä vielä, niin nämä on niin kiinnostavaa, niin otetaan tuo Forssan Suomen sosiaalidemokraattisen puolueen Forssan puoluekokous. No ja katsotaanpas, mitä Wikipedia sanoo tästä. Eli tämä ei ole mistään omasta päästä vedettyä, vaan suoraan vallitsevaa tietoa. Forssan ohjelma on Suomen työväenpuolueen, sitten Suomen sosiaalidemokraattisen puolueen puolueohjelma, joka oli voimassa 49 vuotta, eli vuosina 1903-1952. Se hyväksyttiin Forssassa 17.–28.1903 järjestetyssä puoluekokouksessa. Ohjelman kuului muun muassa 8-tuntinen työpäivä, vähimmäispalkka ja yleinen kouluvelvollisuus sekä yleinen alkoholin kieltolaki. Ohjelma sisältää myös tavoitteet yksityisen tuotannon lakkauttamisesta, nyt tarkkana tosiaan, yksityisen tuotannon lakkauttamisesta ja valtiollisen vaikutusvallan valloittamisesta kaikilla tarkoituksenmukaisilla keinolla, jotta työväenluokka vapautuisi. Forssan ohjelma on miltei suoraan peräisin Saksan sosiaalidemokraattisen puolueen vuonna 1891 hyväksymästä Erfurtin ohjelmasta. Ja nyt tullaan siihen oleelliseen juttuun.
Erfurtin ohjelman Saksan sosiaalidemokraattisen puolueen vuonna 1891 Erfurtissa käyttöönsä hyväksymä puolueohjelma. Ohjelman kirjoitti Karl Kautsky apunaan ohjelmakomitea, johon kuului muun muassa Edward Bernstein. Eli nämä tulee ulkomailta nämä systeemit. Nämä vaan sosiaalidemokraattisesta internationaaleja, kansainvälinen. Ja sitten ne laittaa sen käytäntöön täällä. Ja tämä on ihan sama asia, mitä me nyt toimitaan tämän EUn alla. Ei meidän hallitus näitä meidän ohjelmia tee, vaan ne tulee ulkomailta ja ne pistää käytäntöön niin kuin ne aluevaalijutut ja muut. Ja sen tarkoitus on vaan nyt huonontaa Suomea ja ajaa meidät todella heikkoa asemaa. Ja nämä tiedot tulee ulkomailta, ei meidän poliitikot näitä keksi. Ja mä otan tuosta vielä sitten, kun tässä nyt puhutaan sosiaalidemokratiasta ja sitten monesti sanotaan, että kommunismi on eri asia. Tuossa puhuttiin siitä just se, että tuotantovälineen yksityisomistus lakkautettaisiin, niin mä otan täältä mun blogin. Suurennetaan taas vähän se. Niin tässä on nyt tämä, mitä sivistyssanakirja sanoo kommunismista. Yhteiskuntarakenteen teoria, joka perustuu omaisuuden yhteisyyteen ja jossa erityisesti tuotantovälineiden varsinainen omistaja on koko yhteisö, lähinnä valtio. Kommunisti, kommunismin kannattaja. Ja tämä ilmenee esimerkiksi omalla alallani tällä kulttuurialoilla edelleen todella isosti. Eli silloin kun Neuvostoliitto romahti 1991-92 siinä, niin Baltiassa ja Venäjällä tämä kommunismi on käyty läpi. Suomessa sitä ei koskaan käyty, vaan nämä kommunistit hautautuivat kulttuurialoille ja yliopistoon. Siksi tämä toimintatapa on edelleen. Eli omalla alalla esittävässä taiteessa, jonka vienti on lähellä 0 euroa, niin toimii just tässä tämä, että kaupungin teatterit ja nämä tuotantolaitokset, niin nämä omistaa valtioyhteisöä. Ja yksityisyrittäjyyttä ei ole. Jos sä lähdet yksityisyrittäjyyttä, sä menetät sosiaaliturvan ja niin poispäin, niin poispäin. Sun pitää rakentaa kaikki jakelusysteemit ja muuta. Eli tämä kommunistinen taistollinen järjestelmä on edelleen voimassa Suomessa näyttämätaiteessa. Ja mä otan tästä nyt tämmöisen vanhan sanonnan sitten. Mä en tätä lyhyttä blogia niin sen enempää käsittele, mutta kun otetaan tästä tämä vanha sanonta, minne kommunismi saapuu, nälkä seuraa perässä. Minne kommunismi saapuu, nälkä seuraa perässä. Ja näin totisesti seuraa täälläkin. Tänä vuonna nyt näissä kivoissa pakotesysteemissä niin on meikäläiselläkin 90% tippunut tulot. Ja mä asun tuolla Raaseporissa, missä mä olen kaupunginvaltuutettuna, ja siinä on Fiskarsin virsassa, joka on Suomen toiseksi vanhin yritys, niin siinä on toi pohja. Ja se oli ennen tätä kuntaliitosta noin 10 vuotta sitten, niin se oli Suomen köyhin kunta, tai yksi niitä köyhimmistä. Ja se on myös vanha kommunistipaikka, kommunistikunta. Ja sen tarkoittaa, siksi se on köyhä, ja niitä ongelmia me politiikassa edelleenkin rakennetaan, että miten me saataisiin sinne elinkeinoa syntymään. Minne kommunismi saapuu, nälkä seuraa perässä. Jep, mutta nyt meni vähän ehkä ohi aiheestakin, tai ei nyt ohi sinänsä mennyt, mutta palataan nyt tämän vapaussodan tarkkoihin vaiheisiin. Toisena, sosialistit saivat toiminnalleen tukea Suomen itärajan takaa, jossa Venäjän bolshevikit olivat alkaneet suunnitella vallankumousta ja aatteittensa levittämistä kaikkialle maailmaan. Suomen kohdistuvan työnsä organisoimiseksi bolshevikit jalkautuivat Suomen maaperälle jo vuoden 1917 huhtikuussa ja perustivat Helsingin komitean johtaman agitaatio- ja propagandatoimintaa. Ja tässä Pentin kirjasta tästäkin kerrotaan. Tässä on hyvin aukaistu 1917 vaiheita. Oikein perusteellinen kirja. 3. Enemmistönsä syksyn 1917 eduskuntavaaleissa menettäneet sosialistit käynnistivät marraskuussa koko maata käsittävän yhden viikon kestäneen suurlakon.
Sen aikana he yhdessä venäläisten kanssa murhasivat 36 vastustajakseen katsomansa henkilöä. Yksi uhri oli Mommilan kartanon omistaja Alfred Cordelin. Ja Alfred Cordelin oli tuohon aikaan Suomen rikkain mies tai yksi rikkaimmista. Ja tuolla samassa kemuissa menen noin iski, niin siellä oli muun muassa Risto Ryti vaimoinen ja säilyivät kuitenkin hengissä. Lähellä sekin oli. Ja kulttuurialalla kaikki tuntee Cordelinin säätiön, joka tukee kulttuuritoimintaa ja tiedettä. Ja se on jännä juttu, että nykypäivänä he myös tätä rahoittavat myös tätä kulttuurimarksismia, johtuen siitä, koska tätä kouluttaa, niin kaikki oikein kulttuurimarksistit on se enemmistö, joka tätä hommaa pyörittää. Niin näin Cordelininkin säätiö on päässyt tällaista rahoittamaan. 4. P.E. Svinhufvudin johtama niin sanottu itsenäisyyssenaatti julisti Suomen itsenäiseksi 6.12.1917. Tämä on näitä suuria ilonpäiviä. Ja kuten me muistetaan, mäkin olen sitä ikäpolvea, että ne oli itsenäisyyspäivän juhlat. Ja nykyään on taas sitä orwellilaista kieltä, eli nyt ne on linnan juhlat, jotta meidät voidaan liittää EU-liittovaltioon. Niin lopetetaan puhumasta itsenäisyyksistä. Tämä on järjestelmällinen tekniikka, miten se etenee. Mutta kohta 5. Tehdäkseen vallankumouksen, sosialistit, punaiset, nousivat kapinaan 27.1.1918. Samaan aikaan hallituksen joukot, valkoiset, alkoivat riisua Suomessa olevia venäläisiä joukkoja aseista. Punaiset punakaartit ryhtyvät ryöstämään, raiskaamaan, kiduttamaan ja murhaamaan ei-sosialisteihin kuuluvia siviilejä, niin kuin tuosta kirjasta nähtiin. Punaisten uhreina menehtyi kapinan aikana yli 1500 aseetonta miestä, naista ja jopa lasta. Heidän rääkkäämisensä saattoi kestää jopa 1,5 tuntia. Juu, kaameta on ollut meno. 6. Punaiset kaappasivat vallan Etelä-Suomessa linjan Pori, Tampere, Heinola, Lappeenranta, Viipuri eteläpuolella. Tämän linjan pohjoispuoliset alueet jäivät hallituksen joukkojen haltuun. Punaiset yrittävät työntää rintamalinjaa taistelutoimin pohjoisemmaksi, mutta eivät onnistuneet, sillä hallituksen joukkojen onnistui torjua punaisten hyökkäykset. Ja tuosta näyttää tämmöinen karttakuva vähän ajan päästä, niin näette, missä se raja niin kuin menee niin kuin visuaalisesti. Hallituksen joukkojen vahvistukseksi saapui 25.2.1918 laivalla Vaasaan noin 1000 Saksassa sotilaskoulutusta saanutta jääkäriä. Heidät asetettiin hallituksen joukkojen johtajiksi ja kouluttajiksi. Tästä löytyy muistomerkkejä sitten tuota Vaasasta. Hallituksen joukkojen vahvistukseksi saapui lisäksi kenraali Rüdiger von der Koltzin johtama noin 10 000 miehen vahvuinen saksalainen Itämeren divisiona. Sen pääjoukko nousi maihin Hangossa 3.4.1918. Ja Hangossa on se vapauden patsas, muistona tuosta. 10 000 saksalaista tulee, ja täällä oli jo tammikuussa niin yli 70 venäläistä. Siinä on vähän näitä valtasuhteita. 9. Lopulta kapinallisten eli punaisten linjat murtuivat lähes viimeiseksi Viipurissa 29. huhtikuuta, ja he pakenivat monet perheineen kohti itää, tavoitteenaan päästä itärajan itäpuolella kangastelevaan ihan yhteiskunnan asukkaiksi. 20 000 onnellista sinne pääsikin. Ensimmäisten joukossa se suurin rosmo, eli kansanvaltuuskunta lähes kokonaan. Näinhän ne on, ja esimerkiksi Tampereelta varastivat isot omaisuudet. Ja tähän tämmöisenä huomiona vielä, että kun puhutaan tästä niin sanotusta Stalinin puhdistuksista, Neuvostoliitossa 1936-1938, niin
siinä meni sinne, siis Neuvostoliittoon panneita suomalaisia, jotka oli tätä ihana yhteiskuntaa rakentamassa, niin heitä meni niissä puhdistuksissa enemmän kuin valkoista ja punaisten sodassa meni suomalaisia. Tämmöinen pieni huomio, mikä meitä olisi odottanut, jos valkoista olisi hävinnyt. Hallituksen joukot pitivät voiton paraatin Helsingissä 16.5.1918 kenraali Carl Gustav Emil Mannerheimin johtaessa paraatijoukkoja. Kapina oli kukistettu ja venäläiset miehitysjoukot ajettu tiehänsä. Suomi oli vapaa maa. Juuri näin. Jep. Ja otetaan tähän lisää sitten materiaalia. Noin, eli päästään katsoa vähän valokuvia tältä ajalta. Ja nämä on Pentti Pylkön kokoamia. Ja tässä on mulla sitten lunttilappuna tää näin, mistä mä voin lukaista, mitä tässä tapahtuu. Eli tässä on venäläisten matruusien ja suomalaisten sosialistien veljelyä Helsingissä vuonna 1917. Pistänpä vähän isommaksi toikin. Noin, siltä se näyttää. Ja tässä on sitten sitä samaa touhua. Siinä on kommeita poikia. Metkut mielessä. Ja nyt näyttää sitten kuva, minkälaisia metkuja siellä oli mielessä. Suomalaiset punakaartilaiset ja venäläiset matruusit ovat tehneet kotitarkastuksen. Ja näitähän riitti, näitä kotitarkastuksia. Vommilan kartanon omistaa Alfred Kordelin, jonka venäläiset matruusit murhasivat vanhalan torpan läheisyydessä 7.11.1917. Noin. Ja mä vieläkin tässäkin painotan, niin tämä on todellakin 1917, ei 1918, jolloin tämä vapaussota tai sisällissota, miksi nämä muut sitten koettaa sitä väittää. Niin tämmönen kaveri sitten murhattiin. Ja tässä on tämä Vanhalan torppa. Bommilan tapahtumien muistomerkki Kordelinin murhapaikan lähellä. Emil Wikströmin käsialaa olevan muistomerkin pystyttivät Haminan kylän nuorisoseura ja Alfred Kordelinin yleinen edistys- ja sivistysrahasto, ja se paljastettiin 7. marraskuuta 1937. Kordelin on haudattu Raumalle Kordelinin kappeliin, jonka on suunnitellut arkkitehti Lars Sonck. Ja tässä on punakaartilainen vaimonsa ja kahden pienen tyttärensä kanssa. Ja Pentti on tähän kirjoittanut, että harhaan johdettuja. Ja juuri tästä on kyse. Sitten voi käyttää tämmöistä termiä hyödyllinen hölmö. Et siellä ne narsistipsykopaatit näitä käyttävät hyväkseen. Ja tässä on sitten lisää näitä harhaan johdettuja. Otetaanpas isoon kuvaan. Siinä marssimassa tihutöihin ja hukan suuhun. Eli nämä marssii punakartat tässä Helsingissä. Ja tässä on nyt tämä punaisten ja valkoisten valtakunnat. Eli tuo punainen alue tuossa Etelä-Suomessa oli se punaisten aluetta, ja sitten tämä muu Suomi oli valkoisten aluetta. Markkulan talon pihapiiri Suinulassa, jossa punakaartilaiset panivat toimeen antautuneiden suojeluskuntalaisten joukkomurhan yhdessä venäläisten sotilaiden kanssa vuoden 1918 tammi-helmikuun vaihteessa. Punakaartilaisia Porin lyseon pihalla, jossa venäläiset sotilaat murhasivat 10 valkoisten puolelle pyrkinyttä suojeluskuntalaista 6.2.1918.
Taavetin rautatieasema ja sen pohjoispuolella levittäytyvät pellot, joilla punaiset murhasivat haavoittuneita valkoisia. Huopaisten virta, johon punaiset heittivät murhaamansa nuoret pakolaiset. Ja huopaisten virran muistomerkki, jolle yhä ilmestyy kukkia ja kynttilöitä. Hyvä, että muistavat. Huopaisten virran partalle laskettiin 21.3.2018 kello 04.30 kukkalaite ja virtaan heitettiin valkoinen neilikka kunkin menehtyneen nuoren muistoksi. Tuolloin tapahtumasta oli kulunut täsmälleen 100 vuotta. Hienoa, että muistavat. Terijoen asemahallissa oleva käsipakasi huoneen seinä, jota vasten Heikki Kaljunen ampui uhrejaan. Seinässä näkyy luodin jälkiä. Siinähän niitä on komeasti. Punakenraali Heikki Kaljunen tutkimassa karttaa Terijoen asemalla sijaitsevassa esikunnassaan. Punaisten uhreja Viipurin läänin vankilan käytävällä. Silmitöntä murhaamista. Punaisten heittämien käsikranaattien jättämiä iskeytymisjälkiä ja uhrien veritahroja ruuman seinissä ja patjassa, jonka taakse he ovat yrittäneet suojautua. Pukkilan vallankumous oikeusistumassa 30.3.1918 nuorisoseuran talolla. Vuonna 1918 ilmestyneessä Suomen Kuvalehdessä kerrotaan, että tämän valokuvan ottaja tohtori H.J. Seppälä sai maksaa vallankumousoikeuden luvalla ottamansa kuvan hengellään. Punaiset murrosivat hänet 3.4.1918. Se nyt ei ollut suuri yllätys. Ote Lilja Ruusunheimon punaisten ylipäällikölle Eero Haapalaiselle lähettämästä kirjeestä, jossa hän toivoo, ettei syyttömiä ihmisiä niin paljon murhattaisi. Ote vallankumouksellisen eli punakaartilaisen kirjeestä, jonka hän on lähettänyt kansanvaltuuskunnalle. Kirjassa ilmenee ne suhtautumistapansa lakiin ja porvareihin. Tappakaa porvarit, jokainen sorkka, niin teette viisaasti. Lyökää puukko kurkkuun. Se on suoraa tekstiä, ei jätä paljon tulkinnalle varaa. Tässä laitetaan vähän isommalla. Vanhat miehet joutuvat piileskelemään punaisten mielivallan pelossa metsien kätkössä. Kuva on otettu todennäköisesti heti kapinan päättymisen jälkeen. Siinä näitä itse paholaisia uljaspunainen rintamapäällikkö Jalmari Parikkaa. Ja luulot on suuret, onko sitä Napoleonia vähän otettu mallia ja isoteltu rapparimerkit käyttöön. On hyvin mahdollista, että ei tämä tiennyt edes, mikä on rapparit. Otappa siitä selvää, enpä lähde spekuloimaan. No, tästä tulee sitten ihan. Seuraava kuva. Leikin loppu. Punaisten matkalle vankileirille alkaa. Mitä tulikaan tehdyksi? Niinpä. Välietappi Lahdessa. Fellmannin pellolla. Kumpa naisten ja lasten ei olisi tarvinnut olla mukana? Pentti laittaa tässä huutomerkki perään. Ja näinhän se on tästä. Tämmöisiin terroritekoihin lähtee, niin tästä on niin paljon sivulliset kärsimässä myös. Ja omat porukat. Ja tässä on sitten polsevistisessa ihanne yhteiskunnassa eläviä lapsia.
Suomen vapaussotakuvissa teoksen kuvatekstin mukaan Volkan alueella koettiin hirmuinen nälänhätä kansalaissodan ja bolshevikkien maaseutupolitiikan takia. Nälkään kuoli 5 miljoonaa ihmistä 1921-1922. Ja ensimmäisiä uhreja olivat lapset. Juu, ja näin se on. Ja olikaan professori Tapio Puolimatkan mukaan 1922, niin bolshevikki Venäjällä oli jo 7 miljoonaa katulasta. Et nopeeta on ollut tämä touhu, millä se Suur-Venäjä vedettiin sitten alas. Otetaan tähän vielä sitten tämmöinen kuva. Tämä on Savitaipaleen kirkon lähituntumaan 11.10.2014 pystytetty sovinnon muistomerkki. Jospa sen graniittipintaan kaivert teksti kantaisi jonain päivänä kaunista hedelmää. Soikoon sanat sovinnon tiellä taiston tauonneen. Kyllä, tämä on mennyttä aikaa, mutta on hyvä kertoa tämä oikea historia. Ja tässä viimeisenä on sitten tämmöinen tämä kauempa, niin tämä on Savitaipaleen Aura ry, Suomen itsenäisyyden aamun koettaessa punaisten väkivallan uhrinen 100 vuotta sitten menehtyneiden Anni Suutarilan muistoa kunnioittain. Toista mä en oikein nää vähän kauempana on. Et hienoa, että saatiin tämmöiset kuvat nähtäville. Noin. Ja sitten mennään kohti loppua, mutta otetaan sitten vielä tämmönen Ylen 8 minuutin 40 sekunnin pituinen dokumentti, tai saadaan sitä autistista kuvaa noista tapahtumista. Eli siinä. Mä laitan sen pyörimään ja tehdään sitten tämän jälkeen loppukaneetti. Tästä kuullaan myös sitä aikalaisversiota ja sitten nähdään näitä tapahtumien paikkoja ja vaiheita ja joukkoja. Aikaisemmin ryhdytty toimenpiteisiin maan irrottamiseksi Venäjän yhteydestä. Vuodesta 1915 lähtien olivat jääkärit olleet Saksassa saamassa sotilaskoulutusta maan vapauttamista silmällä pitäen. Vuoden 1917 vallankumoustunnelmat olivat levinneet myös Helsinkiin. Yleinen levottomuus maassa kasvoi. Vasemmistoainekset muodostivat punakaarteja. Järjestystä suojaamaan perustettiin suojeluskuntia, jotka harjoittelivat myös toteuttaakseen kansan vuosisataisen vapauden kaipuun ja karkoittaakseen maassa vielä olevan venäläisen sotaväen. Joulukuun 6. päivänä 1917 Suomen eduskunta julistaa maan itsenäiseksi, mutta maalla ei ole omaa sotaväkeä. Sotilaskoulutusta, harjoitusohjaajakursseja järjestetään Vimpelissä ja Vöyrillä. Tähän toimintaan saadaan mukaan myös kotimaahansa palannut Mannerheim. Ja tammikuun 16. päivänä 1918 hänet valtuutetaan valtakunnan sotajoukkojen ylipäälliköksi. Mannerheim antaa Etelä-Pohjanmaalla, missä valmistelut ovat pisimmällä, suojeluskunnille käskyn riisua alueen venäläiset varuskunnat aseista. Tammikuun 28. päivän vastaisena yönä nämä yllätetään. Vaasa, Lapua, Ilmajoki ja Seinäjoki puhdistetaan. Suomen armeija valtaa itselleen aseistuksen. Mutta samaan aikaan aloittavat Etelä-Suomen punakaartit kapinan laillisen hallituksen kukistamiseksi ja kaiken vallan ottamiseksi punakaarteille. Mannerheimin kutsu kuullaan myös Karjalassa, Savossa ja Keski-Suomessa.
mutta maan eteläosa joutuu kapinallisten ja heitä tukevien venäläisten hallintaan. Pääosa senaatin jäsenistä pääsee Helsingistä Vaasaan. Ja Etelä-Pohjanmaa tukialueenaan Mannerheim ryhtyy muodostamaan armeijaansa. Venäläisten aseistamien punaisten joukkojen painostaessa rintamalla heikkoja sovelluskuntajoukkoja. Helmikuun lopulla kotimaahan palaava jääkärien joukko merkitsee Suomen armeijalle ratkaisevaa vahvennusta. Maaliskuun tultaessa punaisten hyökkäykset jatkuvat, mutta valkoisten rintamat kestävät yhä Ahlaisten, Vilppulan, Mäntyharjun, Andrean kaistoilla. Sekä katkaistakseen punaisten hyökkäykset että saadakseen ratkaisevia tuloksia ennen ulkopuolisia vaikutuksia, Mannerheim aloittaa laajan operaation Hämeen rintamalla tavoitteena Tampereelle keskitettyjen punaisten voimien lyöminen. Maaliskuun 26. päivänä on Tampere saarrettu ja kiivas taistelu kaupungin omistuksesta alkaa. Taistelu jatkuu kaupungin ympärillä hellittämättömänä, kunnes ratkaisu saavutetaan huhtikuun 6. päivänä. Pohjoismaiden sotahistorian siihen astisista suurin taistelu on päättynyt. Menetykset ovat molemmin puolin raskaat. Noin 11 000 kapinallista joutuu vangiksi. Vapaussodan ensimmäinen suuri ratkaisu on saavutettu, sitä seuraa venäläisten lyöminen raudussa. Mutta taistelut on nopeasti vietävä päätökseen, kiirehtiessään kohti toista suurta ratkaisutaistelua Viipuria, on ratsuväen kenraaliksi ylennetyllä Mannerheimilla kannustiminaan tärkeä lisätekijä. Ottaessaan vastaan ylipäällikkyyden hän oli asettanut ehdoksi sen, että Suomen kansa kävisi vapaussotansa omin voimin turvautumatta vieraiden sotavoimien väliintuloon. Senaatti oli kuitenkin avunpyynnön muodossa vastaanottanut saksalaisten avuntarjouksen, ja saksalainen Itämeren divisiona oli tulossa mukaan. Se astuu maihin Hangossa huhtikuun alussa. Suomalaisten on saatava sodan ratkaisevat voitot omin voimin. Se on kansan tulevaisuuden ja saavutetun voiton pysyvyyden kannalta välttämätöntä. Tämä on Mannerheimin näkemys. Saksalaisten avustusretkikunta etenee rautatielinjaa noudatellen Karjan kautta kohti Helsinkiä. Huhtikuun 11. päivänä se saavuttaa Leppävaaran ja tunkeutuu seuraavana päivänä itse kaupunkiin. Helsinkiä puolustavat punaiset tekevät ajoittain hyvinkin kiivasta vastarintaa. Laukaukset kajahtelevat Esplanadilla, mutta kahdessa päivässä on koko kaupunki saksalaisten ja maan alta nousseen Helsingin suojeluskunnan käsissä. Vangitut punakaartilaiset viedään Suomenlinnaan. Menijöitä saarelle on paljon, mutta nälkä ja vaikeat kulkutaudit sekä osaksi myös sodan säälimättömät tuomiot harventavat pian järkyttävästi heidän rivejään. Vapaussota on asiallisesti päättynyt, kun valkoiset joukot valtaavat Viipurin. Sodan viimeiset katkerat loppuselvittelyt käydään Hämeenlinnan Lahden välimaastossa, minne punaisen länsiarmeijan jäännökset, monet vaimoineen ja koko perheineen, on saarrettu. Viimeiset rippeet antautuvat toukokuun 2. päivänä. Lahteen kootaan 20 000 punaista vankia kuormastoineen. Seuraa myös kansalaissodaksi muuttuneen vapaussodan suuri tragedia. Tuhannet eivät matkaltaan koskaan palaa. Maa on vapautettu, taistelut ovat tauonneet, mutta paljon tuskaa on jäljellä. Haavat kirvelevät pitkään. Toukokuun 16. vuonna 1918 Helsingissä. Saksalaisten näkyvä osuus Helsingin vapauttamisessa on saanut kaupungin asukkaat miltei unohtamaan oman sarkatakkisen armeijansa. Verestääkseen heidän muistiaan on kenraali Mannerheim päättänyt ratsastaa suomalaisten joukkojensa etunenässä kaupunkiin, esittää Suomen armeijan pääkaupunkilaisille. Hän hallitsee tyylikeinot ja osaa niitä käyttää. Päivä
Päivä on säteilemän kirkas. Esplanadin kivirakennusten seinät kajahtelevat hurraa huudoista, kun monikymmentuhatpäinen ihmismeri nyt osoittaa hänelle ja hänen miehilleen sydämistä kumpuavana suosiotaan. Tämä on voittoisen sotapäällikön triumfi. Vietyään armeijan tervehdyksen maan hallitukselle, ylipäällikkö yhdessä senaatin puheenjohtajan kanssa tarkastaa torille ryhmittyneet joukot. Ylpeänä hän osoittaa Svinhuudille miehiään. Katsokaa, senaattori, nämä ovat minun sotureitani. Ja ylväs on myös kenraalin päiväkäskyssään sotilailleen antama kiitos. Teitä oli kourallinen huonosti aseistettuja miehiä, jotka pelkäämättä lukuisaa vihollista aloitti vapaustaistelun Pohjanmaalla ja Karjalassa. Lumivyörin tavoin on Suomen armeija sitten kasvanut voittokulkunsa aikana etelää kohti. Armeijan päämäärä on saavutettu, maa on vapaa. Suomen kansa on pudistanut päältään 100-vuotiset kahleet ja seisoo valmiina ottamaan sen paikan, joka sille kuuluu. Liehukoon korkealla ja tahdotonna kaunis valkoinen lippumme, joka meidät kaikki on yhdistänyt ja vienyt voittoon. Kansallisrunoilijamme Runebergin patsaalla, vertauskuvallisesti vaikuttavalla paikalla, ottaa Mannerheim vastaan joukkueensa ohimarssin. Tämä päivä on ollut hänen suuri päivänsä. Noin. Ja semmoinen dokumentti, hienoa kuvaa. Ja nyt mennään sitten viimeiseen pätkään tässä. Eli tällainen kirja, George Orwellin 1984, klassikkokirja. Ja Orwellhan on kirjoittanut muutaman muunkin klassikon, muun muassa Eläinten vallankumous, joka on faapeli, eli tämmöinen eläinhahmoille kerrottu satu, jossa kerrotaan sitten ihmisistä. Siinä kerrotaan tämmöistä lahkolaisuuden synnystä tai kommunismin synnystä. Se on hieno kuvaus siitä. Ja sitten hänellä on myös sitten toi tämmöinen dokumenttikirja Katalonia, joka on todellakin lukemisen arvoinen. Eli hän on 1930-luvulla Espanjassa missä joidenkin kommunistien joukossa taistelemassa vapauden puolesta. Yeah. Ja kirjoittaa siinä hienosti siinä, että mitä kaikkea tulikaan touhuttu. Mutta tämä 1984, tämä kannattaa kaikkien lukea. Ja tässä on esimerkiksi niin kuin sivulta 47 on tämä yksi hieno sanonta. Joka hallitsee menneisyyttä, hallitsee tulevaisuutta. Joka hallitsee nykyisyyttä, hallitsee menneisyyttä. Otetaanpa uudestaan. Eli joka hallitsee menneisyyttä, hallitsee tulevaisuutta. Joka hallitsee nykyisyyttä, hallitsee menneisyyttä. Ja lyhykäisyydessään, mitä tämä tarkoittaa? Kun historian kirjoitus muutetaan toiseksi, niin se myös se suunta, mihin me mennään, on toisenlainen. Kuten nyt on näillä sisällissotajutuilla ja muilla, niin on koetettu pönkittää tätä, että valkoiset on ollut hirveitä terroristeja. Kun tästä käy ilmi, että nämä punaiset niitä älyttömiä terroristeja oli, ja sitten saatikaan sitten tuo Neuvostoliitto, joka terrorisoi ja synnytti kulakleerit ja murhasporukkaa. Ja Ukrainassa 32-33 Holodomorissa meni 10 miljoonaa ihmistä. Eli kulakkeja, joka tarkoittaa työntekijää, yrittäjiä, jotka maanviljelijöitä, jotka pysty ansaitsemaan elantonsa, tai heitä vietiin työvälineet ja ruuat pois ja näytettiin nälkään. Tätä muutellaan silleen, että siitä syntyi alkoikin, kun Neuvostoliitolla oli paljon viljaa ja muuta myytävänä, niin Suomi osti, kun halvalla sai ja pykäs pystyyn alkoi.
Mutta tämä on oleellista, tämä meidän historian ymmärtäminen. Ja varsinkin tämä, että kun monta kertaa kuuluu näissä kulttuuripiireissä, miten nämä itsenäiset kansakunnat on sen kaiken paha alku ja juuri, että ne sessottivat toisiansa vastaan. Ja sitten syntyy tämmöinen EU-liittovaltio, niin sitten on rauha tullut ja ei ole mitään sotia. Mutta niin kun verrataan suoraan siihen lähihistoriaan, mistä me ollaan nähty, miten tapahtuu ja toimitaan, niin Neuvostoliitto, ei se ollut mikään itsenäinen kansallisvaltio, se oli internationaale, suurvalta, mikä pyrki valtaamaan koko maailman. Ja nyt kun mennään kohti tätä niin sanottua rate resettiä, eli meille mainostetaan tämä, että et omista mitään ja olet onnellinen, niin tämä on ihan suoraa puhdasta kommunismia, mitä tuossa on näytetty. Ja niin kuin sanoin tässä, niin mulla on tänä vuonna itselläni 90% tippunut ja ansiotulot. Samaan aikaan bensan hinta nousee pilviin, sähkön hinta nousee, elintarvikkeiden hinnat nousee, elämisen kulut nousee. Ja me mennään tosiaan kohti siihen, että et omista mitään ja olet onnellinen, ellei me pistä tässä niinku hanttiin niin kuin valkoiset teki 1918. Ja nyt mihin ollaan menossa, niin me ollaan nyt kohta lokakuussa 2021. Niin, jolloin näyttäisi, että tännekin on tulossa tämä rokotepassi. Eli voi olla hyvin mahdollista, että kohta ei enää matkustaa vaikka Eestiin ilman passia. Eikö ollut hieno parannus, kun pitää taas Eestiin matkustaa, se olla passia. Jos menet Ruotsiin, niin pitää olla varmaan passi. Jee! Kun menet baariin, kauppaan, kirjastoon, niin sulla pitää olla joku probuska, lupalappu, passi, millä sä pystyt sinne täysin terveenä ihmisenä mennä. Niin tää on tää hirveä terrori, mikä on tulossa. Ja nyt meidän täytyy viheltää tää peli poikki. EU kuppaa meidän rahat, meidän pitää itsenäistyä uudestaan, meidän pitää hankkia meidän oma valuutta taas takas, markka, ja alkaa harjoittaa omaa ulkopolitiikkaa, omaa finanssipolitiikkaa. Ja näinhän se menee. Itsenäisen maan kriteerit on kolme, ja ne on tässä järjestyksessä. Eli oma raha, eli oma finanssipolitiikka. 2. Oma armeija, eli joka suojaa sitä omaa valuuttaa ja finanssipolitiikkaa, suojaa omaa ulkopolitiikkaa, sisäpolitiikkaa. Ja sitten on oma kieli, on oma kulttuuri. Ja ne menee tässä järjestyksessä. Ja nyt meidän on aika palata takaisin tähän itsenäisen maan juurille ja alkaa synnyttää sitä itsenäistä maata. Mutta tämä on ollut sen verran rankka jakso, niin enpä ota tähän tätä pakollista yleensä olevaa maailman huonoita vitsiä, vaan toivotan teille kaikille, että ajat tulee olevat todella kovat, niin pitäkää toisistanne huolta. Ja muistakaa käydä subscribeamassa tuosta alapuolelta, niin päästään sitten tekemään vielä näitä live-jaksojakin. Ja olen tosiaan taikuri Tatutyni, niin toimin kaupunginvaltuutettuna Raaseporissa perussuomalaisten. Ja ei muuta kuin morjentes. Ja tosiaan, pitäkää toisistanne huolta.